Terveisiä tältä Finlandia hiihto latupohjilta. Pari kuukautta aikaa itsessään päätapahtumaan. Nyt on aika siirtyä lumille ja tällä kertaa tulee pari vinkkiä, millä saapi lihaskuntaa ylläpiettyä, miten saapi parhaan mahdollisen suorituskyvyn ylläpiettyä ja lisäksi pari tekniikkaohjetta. Aktiivikuntoilijallekin lihaskunto on suoritusta eniten rajoittava tekijä ja pertsalla kun mennään, niin tasatyöntöön kannattaa panostaa teknisesti ja harjoituksellisesti. Tasatyönnössä käännä pikkusen nyrkkejä sisäkiertoon, ota alkuisku täältä ja taita täältä ylimenokohdasta, eli puolivälistä selkää ylävartalolla, jolloin saat aktivoitua vattalihakset. Ja muista, että katse seuraa työntöä tänne alas näin, jos katsot taivaalle, et saa käytettyä vattalihaksia. Tasatyönnössä nyrkin tulisi kulkea vartalolinjan taakse reijän puolivälin ja lonkkaluun välistä. Jos työnnät täältä liian alhaalta, silloin pakkaa menemään voima täältä takkaa läpi. Melko monesti näkee työnnettävän tasatyöntöä sillä, että puoletaan pyllyä alas. Jalat pitäisi pitää suurin piirtein suorana ja taittaa täältä ylävartalosta ja aktivoi vattalihakset, jolloin kaikki se voima vie eteenpäin. Vuorohiihon tekniikkaa harjoiteltaessa sauvoittohiihto on siihen oikea lääke. Sauvoittohiihtoa kannattaa tehdä tasaiselle tai erittäin loihvaan ylämäkeen ja ponnistuksen pitäisi tapahtua siinä vaiheessa, kun käsi tulee takkaa vartalolinjan ohi, eli täältä. Jotta oikea rytmi säilyy ja hiihto vie eteenpäin. Sauvoittohiihossa hae ponnistus riittävän eestä, eli liukuta tuota ponnistukseen lähtevää jalkaa tuonne eteenpäin. Ja voit pitää tämän taakse jäävän käen myös korostetun pitkään takana, jolloin sulla jää aikaa tehdä se ponnistus. Vuorohiihon ponnistuksessa takkaa eteen tuleva jalka tulee liukuvan jalan rinnalle. Ei tänne taakse, vaan nimenomaan rinnalle. Silloin lantio pysyy ylhäällä ja ponnistus suuntautuu oikein. Tasatyöntöä ja sitä kautta suorituskykyisyyttä kannattaa kehittää eri mittaisilla tasatyöntövedoilla erilaisiin maaston kohtiin. Jos et jaksa pukata vielä 5 minuuttia, voit aloittaa 3 minuutista ja pikkuhiljaa jatkaa vetojen mittaa sitten pitemmäksi, kun kunto ja lihasvoima kehittyy. Mutta semmoinen 4-5 kertaa 5 minuuttia tasatyöntöä erilaisessa maastossa on oikein hyvä harjoitus kehittämään tasatyöntöä. Suorituskykyisyyttä kannattaa kehittää myös eri mittaisilla intervallivedoilla. Ja Finlandiaa ajatellen ei tarvitse paljon mennä sen anaerobisen kynnyksen yläpuolelle, eli semmoinen lievä hengästyminen riittää jo siihen, että suorituskykyisyys kehittyy Finlandiaa ajatellen. Hyvä harjoitus intervallivedoiksi on esimerkiksi 3-5 kertaa 5-6 minuuttia kerralla ja välipalautus 3-5 minuuttia vetojen välissä. Jos haluat kehittää sitten pitempää kestämistä ja jaksamista, niin voit vetää jopa tunnin mittaisia vetoja hieman alle Finlandian kisavauhin. Pääosa harjoittelusta kannattaa pitää peruskestävyysvauhtisena tai lihaskestävyysominaisuuksiin tähtäävänä, mutta viikoittain olisi hyväksi vetää se yksi intervalliharjoitus tai pitempi vähän alle kisavauhtinen veto. Ja vaikka nyt on nämä lumet maassa ja tekee mieli hiihtää koko ajan, niin kannattaa silti käyttää vielä aikaa siihen voimaharjoitteluun ja lihaskuntoharjoitteluun joko oman kehon painolla tai lisäpainoilla. Erilaiset ärsykkeet lihaksistolle kehittää hyvin sitä kuntoa.